I vårens tredje mixtura får vi nu tillbringa härliga semesterdagar tillsammans med Susanna ute på sommarängar bland fåglar, hästar och fjärilar. Programmet är en repris från förrigår. Ja tämänkeltaisessa mixturassa lähdemme Susannan kanssa maalle kesänviettoon. Tämä on ensimmäinen osa Susannan varsakesästä kertovasta ohjelmasta ja se on uusinta toissa päivältä. Tuolla kesällä ei ole vuosilukua. Se on vain eräs lapsuuteni kesä. Muistan sen kuin eilisen päivän. Enkä ole unohtanut mitään sen tapahtumista, vaikka siitä lienee jo 30 vuotta. Siitä varsakesästä. Äitini kuoli kaupungin pommituksessa, kun olin 4 ikäinen. Ja siitä alkaen vietin kaikki kesät mummulassa. Mummu ja ukki asuivat saaressa, jossa ei ollut muita taloja. Menin sinne aina isän kanssa laivalla. Ja muistan, kuinka ylpeä olin, kun isäni oli tuon pienen aluksen päällikkö. Oli kolea alkukesän yö, kun lähestyimme saarta. Matkustajat olivat jääneet matkan varrella laitureille ja olin hyvin jännittynyt. Olihan mummu kirjoittanut jo viikkoja aikaisemmin, että valpuri oli synnyttänyt varsan. Tuo varsa täytti ajatukseni, eikä ero isästäkään tuntunut nyt niin vaikealta kuin muina kesinä. Ajatella. Pieni ihana varsa. Koko kesän minun kanssani. Joko. Ota sitten uki ja mummu reipas tyttö. Joo. Sinä oot kasvanut isoksi, Susanna tyttö. Niin. Missä se on? Tuollahan se on emäntä luona vai? On se ihana.
Mikä sen nimi on? No sen nimen saat sinä keksiä. No niin, tulehan lähemmäksi. Tule tulemaan. Ei tämä tee mitään. Me tapas täältä jyviä. Tuossa. Otan kättiin. No, anas. Sitä yhdessä sen nimi. Korva, kun minä unoin sinut eilen illalla. Sen nimeksi vaikka Tähti. Eihän kesällä on tähti. No mutta onhan sillä otassa tähti, etkö sinä näe? Miten sinä keksit Valpurin nimen? Enhän minä sitä keksinyt. Sehän oli Valpuri jo 2-vuotias, kun se meille tuli. Se on kai syntynyt vappuna. Tämmöstä yksikesäistä varsoa, sitä sanotaan suvikoksi. Mitähän jos pantaskin suvikko sen nimeksi? Nyt minä hoksasin. Se on suvitähti. Ja suvitähti. Suvitähti, niin. No mikäpä se siinä? Suvitähti. Pallaapa sitä omaa koivua tuohon. Miten se siihen passaa? Hyvin se sieltä. Hyvin sekä. Sinäpä näin mummulle kerran. No
miltä se maistuu. Hyvältä. Juhannuksessa oli aina jotakin salaperäistä. Mantereen puolen lavalla tanssittiin ja mieleni paloi halusta päästä sinne katsomaan. Kuin arvaten ajatukseni, ukki kiusoitteli minua, ettei se Susanna viihdy enää montakaan juhannusta täällä vanhan ukin ja mummun luona. Suutuin ukille ja vannoin, etten ikinä lähtisi juhannusaattona saaresta mantereille. Mummu, hei! Mitä te ennen vanhaan teitte juhannusta? Ihan niin kuin nykyaikanakin, että tehtiin näitä pikkukokkoja ja soveltiin venneillä ja niin poispäin vaan. Teittekö te taikoja? No kuka oli et tehnyt niitä? Niin kuin tuokin meidän mummo. Meni juhannus yönä kahtomaan lähteen silmä, että näkyykö Suluhasen kuva. Arvaappa näkyykö? No näkyyhän sieltä. Karvanen nuoma. Kun minä olin mennyt mummu kokapöön takkaa kurkittelemaan. Nyt se tuo ukki taas narraa tuolla. Itse ihan aikamiehenä teki niitä kompeita ja hevosen häntä jouhille ja millä lie tehnytkään. Minkälaisia taikoja on? Katoha. Se oli silloin se entisen hevosen aikaan. Sen, joka oli ennen valpuria. Se oli mahdottoman kova ikävöimään kotiansa. Vaikka minkälaiset aijat teit, niin aina se vaan meni yli. Tallistakin se kerran karkas. Ja ei muuta kuin suoraan päätä järven yli emonsa tykönä. Vanha äiti eli vielä siihen aikaan ja sano, että kokeilepa vanhaa konstia. Se oli semmonen, että piti keskellä yötä katkoa hevosen hännästä jouhia ja laittaa ne vanteeksi. Sitten ne jouhet piti pistää tallin nurkan alle nurkkakiven ja ensimmäisen hirren väliin. Auttokos? Ei se enää sen jälkeen karannut. Jos se karkaa, niin sitten Suvitähilläkään ei ole äitiä. Koko loppuillan mietin huolestuneena, mitä varsalle voisi tapahtua. Siitähän ei vielä ollut montakaan vuotta, kun valpuri tuotiin tänne saareen. Entäpä jos se ikävöi kotiinsa ja lähtee uimaan yli järven? Niin ja Suvitähti tietysti äitinsä perässä. Eikä se raukka jaksa uida toiselle rannalle, kun se on niin pieni. Sehän on vielä ihan vauva. Ja valpurin karkaaminen askarrutti mieltäni vielä sängyssäkin. Enkä saanut unta. Parelo, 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 parelo.
noin kutu ohi jo ajat sitten. Ei ollut kuin yksi enää erehtynyt. Vieläkö se Susanna nukkuu? Antaa tuon nukkua. Se on niin väsynyt, kun elehtynyt sen varsan kanssa. Niin. Onpahan Susannallakin vertaisensa leikkitoveri. Ukki, miksi sinä herättänyt minua rysille? No vielähän me ehditään kalassa käydä. Mennään vaikka ongelle. Ja muikkuverkolle, Johan. No vaikka. Kesälomasta näytetään Mikstuurassa lauantaina kello 12 sekä viikon kuluttua torstaina. Sista delen av Susannas fölsommar sänds nu på lördag klockan 12 samt på torsdag om en vecka. Och det här var allt från Utbildningsradion för idag, men innan vi slutar ska vi ta en titt på morgondagens program. Hej och ha en trevlig fortsättning för dagen.